Mua hämmästyttää se, että just tää Pride-iskun iskua taivastellaan. Meillä on erilaista mielenosoitusta koko ajan. Niin mä ihmettelen, että miksi just tämä on sellainen nyt, miksi kaikki on nyt aivan pöyristyneitä, että hirveetä, kun Pridea vastaan isketty. Kokoomusedustaja Hanna-Leena Hemmingin mukaan homot ovat tehneet itsestään sirkushupia. Hän pitää Pride-iskun taivastelua tekopyhyytenä. Kun kokoomuksen puoluekokoukseen tulee järjestäytynyttä tämmöistä vastarinta- tai mielipideen häirintäryhmää, jota pidän suorastaan terroristeina, niin miten tähän ei sit suhtauduta samalla lailla? Et miksi just muutaman yksilön tämmöinen varsin pieni, mutta savupommein suoritettu toiminta, mutta Pride-kulkuetta kohtaan on tämmöinen niin kuin monen viikon hämmästelyn aihe? Miten mielenosoittaminen eduskunnassa tai puoluekokouksessa on pahempi asia kuin fyysinen isku kulkuetta vastaan? No ensinnäkin puoluekokous on suljettu tapahtuma ja sinne kun mieltä tultiin osoittamaan, niin oltiin tultu väärennetyillä kulkuluvilla ja nimenomaan tehty semmoista viekkaudella ja vääryydellä tultu paikalle. Eikö tämä aika hurjaa, että useat poliitikot on nyt lähtenyt vähättelemään tätä kaasuiskua, koska kohteena olivat homot? Mun mielestä ei ole syytä vähätellä, siis tämähän on vakava juttu, mutta mun mielestä se pitää laittaa perspektiiviin, että tästä on tullut niin iso juttu, että tämä ei ole enää samassa suhteessa kuin vähintään vastaavat mielipiteen oikeusrikkomukset. Se, että kyseessä on ollut homot, on tehnyt tästä semmoisen niin kuin kohdan, jossa musta tuntuu itsestäni, että pidetään niin kuin, että mä olen edistyksellinen hyvä ihminen, kun mä nyt kauheasti paheksun tätä. Homojen oikeuksia on kuitenkin poljettu vuosikausia. On toki, mutta että nyt tässä kulkuessa niin puhuttiin jo perhelaista ja näin poispäin, perheoikeuksista. Mä en itse kokenut tätä enää semmoisena homokulkuena, vaikka siitä karnevaalia haluttiin selvästi tehdäkin. Homous ei saa olla syy siihen, että ihmistä kohdellaan jo etuoikeutetusti. Koska siltähän se tällä hetkellä niin alkoi vaikuttaa, että kun on homo, niin sitten ei kukaan saa sanoa enää mitään vastaan, kun me ollaan niin sallivia nykyisin jo.